Siinä on kirjastosta lainaamani kirja, eli 80-luvun suurimpia hittejä on tässä. Kasarimusiikkikappaleita ja Totoa esimerkiksi ja Banglesia ja Bon Jovia ja kaikkea tällaista hyvää 80-luvun tuttua musiikkia. Ja näyttäisipä tässä muuten myös olevan tämä Top Gunista tämä tuttu, tämä Take My Breath Away -laulu, minkä on video nyt YouTubeen tämän, kun soitin sen siis silloin. Niin. Joo. Tällainen tuli lainattua ja pitää tässä soitella. Katsoisi jonkun noista soittelistosta jotain lauluja ja videoissa vaikka sitten ja näin. Niin. Mut joo, ei tässä nyt kummempaa, että näin täällä päin nyt.